Know that they ride or die. I keep boys by my side. Know that they ride or die. I keep boys by my side. Day we hustle, but the night we. Know that they ride or die. My name came up a lot of sounds, more when I was not around. Certain people that I know, they ain't no longer about. My name came up a lot of sounds, more when I was not around. Certain people that I know. Hello, tervetuloa uuden videon pariin. Täällä on kotiuduttu Espanjasta ja mä olin tänään koulussa ja mulle tuli semmonen idea päähäni, että mä kuvaan teille mun jalkatreenin ihan alusta loppuun ja kerron vähän vinkkejä, että miten saada aktivoitua esimerkiksi pakara paremmin. Mä kerroin mun IG-storissa alkuviikosta, että ennen mulla oli ongelma siinä, että mä en saanut aktivoitua mun pakaraa niin kun jalkatreeneissä ja kaikki liikkeet meni oikeastaan etureisille. Mutta nyt se tilanne on aivan toisin ja kaikki liikkeet menee oikeastaan pakaralle ja mun on vaikea saada niin kun se fokus sinne etureisiin ja takareisiin. Tuli sitten paljon kysymyksiä, että voinko kertoa mun vinkit pakaran aktivointiin, kun oon sitä joutunut itse harjoitella, joutunut oikein miettimään, että nyt mä teen sivupakaralla. Ja mä teen pelkällä sivupakaralla, enkä nyt niillä etureisillä. Niin kerron teille nämä aktivointivinkit, etenkin pakaraan ja takareisiin. Ja sitten treenataan yhdessä. Näytän vähän, että mitä liikkeitä teen tänään. Mitä mä voisin nyt mun jalkatreeneistä kertoa? Mulla on 2 jalkatreeniä viikossa. Toisessa jalkatreenissä tehdään pakaraa etureisiin ja takareisiä. Ja tässä tämän päivän treenissä tehdään sitten etureisiä, takareisiä, pakaraa, pohkeita. Eli koko helahoito. Ja mulla on siellä 6-8 liikettä aina jaloille. Ei ole liikaa liikkeitä, että ne voimat ei sitten kulu ihan kokonaan, vaan jää sitä energiaa sitten lihasten kasvuun ja kehittymiseen. Pyrin tekemään aina, ainakin ekoissa liikkeissä, pari nousu- kautta lämmittelysarjaa ennen sitten niitä kovia sarjoja. Tällä hetkellä mulla on treenin aikana BCA ja sitten treenin jälkeen 15 grammaa heraproteiinia ja 3 grammaa kreatiinia ja banaani sen kanssa. No niin, heippa vaan täältä editointipöydältä. Jalkatreenit ja kaikki muutkin treenit alkaa aina hyvillä lämmittelyillä. Ja aluksi mä tein ylämäkikävelyä 10 minuuttia. Ja sit mä siirryin tonne lämpöpaikalle. Ja tärkein on ehdottomasti aloittaa treeni hyvillä lämmittelyillä. Ekaksi mä tässä teen vähän lonkan avauksia tämmöisessä slaavikyykyssä ja sitten venytän takareidet. Pyöritellään oikein hyvin molemmat puolet. Tää on tosi tärkeetä lämpätä lonkat hyvin, kun tehdään isoja raskaita liikkeitä, kyykkyjä. Kaikki isoja moninivelliikkeitä, ettei vaan sattuisi mitään tai loukattaisi itseämme. Tässä mä pumppailen takareidet. Itse asiassa moni aina ihmettelee, että mitä ihmettä mä teen, kun mä teen tätä. Mutta tää on tosi hyvä aktivointi takareisille. Nyt varsinkin, kun mulla on ongelmia saada se tuntuma sinne itse takareiteen, niin tää on oikein hyvä liike. Sitten aloitellaan
Smitti boksikyykyllä ja tää oli eka sarja ja tää oli siis lämpösarja. Tein 15 toistoa ihan kevyillä painoilla ja sit oli toi kuminauha tossa tehostamassa tätä lämmittelyä. Tää boksikyykky on oikeastaan samanlainen tekniikalta kuin normikyykky, mutta tää on tän liikkeen alaosa, eli se kyykyn alavaihe on rajoitettu. Ja se tarkoittaa sitä, että voi laittaa enemmän painoa ja tää on ehkä hieman hallitumpi ja helpompi liike. Tärkeintä on pitää rinta suorassa ja happi koko ajan. Seuraavana liikkeenä on askelkyykky Smithissä. Ja tää aloitetaan silleen, että se laitetaan tohon selän yläosaan, eli ei niskan päälle. Sit siirretään toinen jalka taakse. Tässä on tärkeää, että polvi koskee lattiaan ja keskivartalo pysyy koko ajan aktiivisena, eikä lantio pääse heilumaan edes takaisin. Siirrytään tonne reiden koukistuslaitteeseen. Tänään me tehdään toi maaten. Päävinkit, mitä mä itse pyrin aina miettimään koko toiston ja koko sarjan ajan, on se, että reiden yläosa pysyy siinä makuualustassa kiinni ja vähän niin kuin lankuttaisit koko ajan. Eli pidät vatsan tosi tiukkana ja puristat ihan ainoastaan sillä takareidellä. Kaksi seuraavaa liikettä suoritetaan supersarjana ja tämän supersetin eka liike on kapea prässi, eli meillä on tavoitteena saada se tuntuma sinne pakaraan ja etureiteen. Pidetään koko liikkeen ajan se painopiste siellä jalkaterällä. Ja kun viedään ylös kelkka, niin ei yliojenneta tuota polvea. Se helposti lähtee sieltä. Sitten heti perään, kun ollaan tehty toi kapea prässi, niin siirretään jalat vaan tonne laudan ihan reunoihin, niin että sun jalkaterät osoittaa ulospäin. Ja tän liikkeen nimi on siis sammakkoprässi. Treenin vikana pakaraliikkeenä tehdään oikein kunnon hapotus sinne pakaroihin. Eli ekat 15 toistoa tehdään tolleen makuulteen ja sitten heti perään mennään etukenoon ja pumppaillaan. Ihan pientä pumppailua 15 toistoa, niin saadaan kunnon polte sinne vielä treenin loppuun. Totta kai pitää tehdä vielä pohkeet, eli mä tein 2 kovaa sarjaa pohkeille ennen sitä 3-4 vähän kevyempää noususarjaa. Ja ne 2 viimeistä sarjaa voi tehdä oikeastaan ihan loppuun asti tosi raskaalla kuormalla. Nyt on jumpalla käyty. Oli ihan superhyvä treeni. Halusin kysyä vielä, että mulla alkaa maanantaina välidietti, eli testaillaan vähän kisadiettiä varten eri juttuja. Niin haluaisitteko te kuulla siitä, ja että miten me se toteutetaan ja mitä se käytännössä tarkoittaa? Niin kommentoikaa tuohon alas, että haluatteko siitä jotain lisää infoa tänne YouTubeen. Jos sä testaat tätä treeniä, niin tägää mut ehdottomasti tuolla Instagramin puolella, että mä pääsen jakamaan niitä treenejä mun omaan Instagramiin tai niitä teidän storeja. Olis tosi kiva.
tykkäät sä tämmösistä treenivideoista, ja jos tykkäät, niin pistä peukku ylös, niin mä tiedän sitten, että mä voisin jatkossakin tehdä näitä, jos nää on kivoja teidän mielestä. Kiitos kun katsoit videon, me nähdään sitten ensi videossa. Heippa!